lunta. Täällä oli joku 15-20 senttiä kaikka paikoilla lunta. Ei oikein nähdä maastua, mikä se on. Ei se mitään. Mennään tekemään reissuun. Se käy. Yeah.
järjettömä. Hei, tää on tällainen V-tyylin teli tässä Kiinan käy. No joo, nyt ollaan Lestijärvellä ja tehtiin tähän Hautalan Heikille valmiiksi pari uraa. Saa tulla Hondalla sitten kokeilemaan ja jos ei tuosta nyt pääse valmista uraa pitkin, niin sitten voi ottaa sen Hondan selkään ja kantaa tonne seuraavalle sillalle. Tässä on vähän tällainen pieni mäki, jos ei kuvasta näin.